koko maata puolustetaan. Aloitetaan siis tiedustelusta. Tiedustelun päämääränä on luoda edellytykset toiminnalle taistelukentällä ja tuottaa päätöksentekoon tarvittava tieto vihollisesta, maastosta, olosuhteista sekä omien joukkojen toimintamahdollisuuksista. Ja nyt nähdään 2 maastomoottoripyörää sekä 2 maastoskootteria. Kauimpana omista joukoista ja vihollisen hallussa olevilla alueilla tiedusteluun käytetään siis näitä nopeasti liikkuvia ja ketteriä joukkoja. Sitten hieman raskaampaa kalustoa. Raskaat RG-32 partioajoneuvot. Niillä on kevyesti panssaroitu. Ne ovat kevyesti panssaroituja nelivetoisia maastoajoneuvoja. Asetuksena tässä nähdään 40-millinen granaattikonekivääri. Nyt näemme valtatusta henkilöstöstä ja varusteista muodostettu valmiusyksiköt. Ne ovat nopeasti käyttöön otettavia joukkoja ja niillä on valmius vastata nopeasti turvallisuusympäristön muutoksiin kotimaassa modernilla ja tulivoimalla kalustolla. Ensimmäisenä CV-930 ryhmäisen panssarivaunut, jotka ovat Karjalan prikaatista koulutettavien panssarijääkäreiden pääkalustoa. Vaunujen pääaseistuksena on 30-millinen vakautettu konetykki sekä 7,62-millinen panssarivaunu konekivääri. CV-930 2 panssarivaunun jälkeen näemme Leopard 2A6 taistelupanssarivaunut. Ne ovat maavoimien mekanisoitujen joukkojen panssarivaunukomppaneiden pääkalustoa. Niiden tehtävänä on vihollisen taistelupanssarivaunujen tuhoaminen sekä panssarijääkäreiden taistelun tukeminen. Leopardin miehistöön kuuluu 4 henkilöä. Vaunun johtaja, ampuja, lataaja ja ajaja. Painoa tuollaisella Leopardilla on lähes 60 000 kiloa. Sen jälkeen XA180M panssariajoneuvo eli tutumpi Pasi. Se tarjoaa hyvää liikkuvuutta ja sirpalesuojaa joukolle. Ajajan ja johtajan lisäksi se voi kuljettaa 10 taistelijaa varilla.